ennen kuin lähden puhumaan tuosta, niin sanon itse, olen kokenut voimakkaasti sellaista omassa elämässäni ajan käytöstä, että miten käyttää aikaa. Ja että Jeesus saisi meidän elämässä joka päivä sen ajan, minkä hän haluaisi. Ja se olisi meille hyödyksi ja meidän parhaaksemme. Että me ei turhaa touhuttaisi turhia asioita. Me voimme touhuta arkipäivän asioita, mutta että me myös antaisimme sen ajan Jeesukselle, joka hänelle kuuluu, koska se on meidän parhaaksemme. Okei. Naulitsiko Jeesus ristille syntimme vai Jumalan lain? On tämän päivän opetusaihe. Ja tämä on todella tärkeä aihe, koska jos me ei ymmärretä sitä, että mitä ristille on naulittu, jos me väärin ymmärrämme sen, mitä sinne on naulittu, niin se voi johtaa sellaiseen laittomukseen, luopumukseen ja sellaiseen välinpitämättömyyteen ja sellaiseen, niin kuin, missä elämä ei muutu ja sitten vaan ihminen käy niin kuin pyytämässä syntejä anteeksi. Se on vähän niin kuin katolinen rippi, että anna anteeksi ja sitten jatketaan taas. Mutta jos me ymmärrämme sen, että mitä ristille Jeesus naulitsi ja miksi, niin mä uskon, että syvällisesti me voimme päästä uskossa eteenpäin. Ja me tulemme pienelle paikalle, me ymmärrämme sen, että minun lihassani ei asu mitään hyvää. Kaikki hyvä tulee Jumalalta. Meissä itsessämme ei ole kenessäkään mitään hyvää. Se kaikki hyvä, mitä on maailmassa, se on Jumalassa. Mutta se, joka minua on siunannut, että vaikka me ei se ole mitään hyvää, vaikka me ollaan sellaisia oltu syntisäkkejä ja kaikki on ansaittu, iankaikkinen kadotus, mutta Jeesuksen rakkauden kautta ja sen sovitustyönä hänen veressä kautta hän on pelastanut meille ja armostaa antanut mitä ihanimman, kalleimman aarteen pelastuksen. Ja ajatelkaa sitä, että me itsessämme olemme mitään. Mutta silti Jumala rakastaa meitä, vaikka me olemme pois poikenneet syntisiä, me olemme vajavaisia. Ja uskovinakin me joskus huomaamme ja jäämme kiinni asioista, joita ei tulisi olla meidän elämässä. Ja ne voi olla häpeällisiä asioita, mitä meidän elämässämme on. Mutta kun me haluamme tehdä parannusta ja mennä eteenpäin, niin Jumala rakastaa meitä, vaikka me ei ole mitään hyvää, hänen itsensä tähden, kun hän on niin hyvä. Jotenkin mulle se antaa sellaisen kuvan, että on turvallista olla tällaisen Jumalan kanssa. On todella turvallista olla Jumalan kanssa, joka rakastaa minua, jonka sydämessä ei oikeasti asu mitään hyvää. Jos Jumalan armo otettaisiin pois mun elämästä, niin mä itsehän tulin aikoinani usko alkosti kodissa. Elin kaduilla, käytin alkoholia, päihteitä, tein paljon pahaa. Ja vaikka ihminen ei olisi käyttänyt päihteitäkin, niin hän on silti paha ja vailla Jumalan kirkkautta. Koska synti on synti ja se ilmenee ihmisen elämässä monenlaisilla eri tavoilla. Mutta lähdetään katsomaan tätä Jumalan sanaa. Otetaan ekaksi Jesaja 59:12. Sillä meidän rikoksemme ovat monilukuiset sinun edessäsi. Huomaa sana monilukuiset. Ja meidän syntimme todistavat meitä vastaan, sillä meidän rikoksemme seuraavat meitä ja pahat tekot me tunnemme. Ja varsinkin silloin me tunnemme, tiedämme, kun me saamme Jumalan armosta uudesti syntyä ja Jumalan henki näyttää sen, mitä me olemme ja mitä Jumala on. Ja sitten katsokaa, mitä Raamattu sanoi. 1 Pietari 2:24. Joka itse kantoi meidän syntimme. On kysymys Jeesuksesta, joka itse kantoi meidän syntimme ruumiissansa ristin puuhun. Että me synneistä pois kuolleena eläisimme vanhurskaudelle ja hänen, eli Jeesuksen haavainsa kautta me olemme parannetut. Huomaatko, mitä Raamattu sanoo? Mitä Jeesus kantoi ristin puuhun? Meidän syntimme. Ja nyt ennen kuin menen eteenpäin, niin tuon sen esille, että tänä päivänä on paljon sellaista opetusta, jossa opetetaan, että Jeesus kantoi Jumalan lain ristille. Ja
miten mä osaisin sen sanoa kauniisti, loukkaamatta ketään. Mä itse uskon, että jos joku uskoo sen väärän opetuksen, että Jeesus kantoi Jumalan lain ristille, niin mä uskon, että sellainen ihminen on ihanasti pelastettu ja Jumalan armosta osallinen. Hän on vaan ymmärtämätön, tietämätön tästä, että näinhän asia ei voi olla. Koska nyt me tullaan huomaamaan näkemään, että sinne ristin puulle vietiin pahuus, synti. Kaikki negatiivisuus tuohon synnin voimat sinne vietiin. Jumalan laki ei ole sellainen. Jumalan laki ei ole mikään paha, vaan se on täydellinen, hyvä ja pyhä. Ristin puulla sovitettiin ihmisten pahuus ja synnit. Jumalan laki ei kuulunut sinne, eikä ollut siellä. Ja jos Jumalan laki olisi siellä, niin tiedätkö mitä? Missä olisi synnit? Jos Jumalan laki olisi laitettu ristille, niin missä olisi synnit ja missä olisi pelastus? Ajattele sitä, että millä tavalla me voimme erehtyä karmealla tavalla, että me uskottelemme ja luulemme, että me laitamme Jumalan lain ristille. Se on vähän sama kuin me tekisimme Jumalasta pahan, joka pitää tuomita. Koska se Jumalan laki, niin se edustaa Jumalaa, Jumalan luonnetta, hänen rakkautta, hänen hyvyyttä, hänen oikeudenmukaisuutta. Se, mikä on Jumalan laki ja mitä se opettaa, niin sellainen itse Jumala on. Hyvä, armollinen, pyhä. Ei Jumalan lakia ole voitu naulita ristille, vaan meidän syntimme, niin kuin Raamattu sanoo tässä 1 Pietari 2:24, Jeesus itse kantoi meidän syntimme ruumisessa ristinpuuhun. Ja koska Jeesus kantoi meidän syntimme sinne ristinpuulle omassa ruumissansa, niin sen takia, kun me uskomme ja saamme ottaa pelastuksen vastaan, kun teemme parannusta, tunnustamme syntejä, kadumme syntejä, me uskomme Jeesukseen, niin me saamme sitten uudistusyntyä ylhäältä ja sitten synneistä pois kuolleina, kun Pyhä Henki vaikuttaa tahtomista ja tekemistä, että me haluamme kuolla lihan himoille, halulle, synnille ja elää Jumalan vanhurskaudelle, niin kuin Raamattu opettaa Jumalan sanan totuudessa, rakkaudessa, ja Pyhä Henki vaikuttaa ja auttaa meitä siinä, niin sitten me opimme elämään sille vanhurskaudelle. Ja sitten Jeesuksen haavojen kautta me olemme parannetut. Ja mä itse ajattelen sitä, että ennen kaikkea se, että sä olet Jeesuksen haavan kautta parannettu, niin mikä tarvii sitä parannusta, mikä tarvii sitä muuttumista? Ihmisen mielen tulee muuttua ja uudistua. Koska se synti elää ajatusmaailmassa ja se saa sieltä elämän, voiman joka puolelle. Ajatuksiin, tekoihin ja kaikkiin. Elikkä kun me olemme Jeesuksen haavan kautta parannetut, niin se tarkoittaa ensisijaisesti sitä, että hän parantaa sisäisen mielemme, rikkimenneen ajatusmaailman, joka on täysin synnin turmelema. Niin sen Jumala eheyttää ja parantaa totuutensa, armonsa, rakkautensa kautta niin, että me voimme eheytyä mieleltämme, uudistua, muuttua mieleltämme ja voimme alkaa elää Jumalan tahdon mukaisesti ja oppia kasvaa elämään siinä. Ja sitten Kolossalainen 2. Hänessä te myös olette ympärileikatut, ette käsin tehdyllä ympärileikkauksella, vaan liharuumiin pois riisumisella, Kristuksen ympärileikkauksella. Me lähdetään kohta katsoa sitä Jumalan lakia, mutta koska tämä kuuluu tähän yhteyteen, niin mä koin sydämessä, että tämä pitää ottaa ja laittaa ylös. Nyt me näemme, että Kolossalaiskirjassa sanotaan, että hänessä Jeesuksessa me olemme ympärileikatut. Ei käsin tehdyllä ympärileikkauksella, ei sillä vanhan liiton ympärileikkauksella, vaan lihan ruumiin pois riisumisella. Me saamme kuolla pois synnistä Jeesuksen kanssa. Ja se on se Kristuksen ympärileikkaus, kun hän ympärileikkaa meidät niin, että me kuolemme pois synnille ja alamme elää Jumalalle. Ja elämme Jumalan tahdon mukaisesti. Ja mikä tämä Kristuksen ympärileikkaus on? Roomalainen 2:29 sanoo, se tulee muualtakin, mutta en ottanut niitä kaikki, että ajan säästämiseksi. On paljon asioita tänään. Roomalainen 2:29, vaan se on juutalainen, joka sisällisesti on juutalainen ja oikea ympärileikkaus, Oikea ympärileikkaus on sydämen ympärileikkaus hengessä, pyhässä hengessä. Ei kirjaimessa,
ja hän saa kiitoksensa ei ihmisiltä vaan Jumalalta. Eli todellinen oikea ympärileikkaus on sydämen ympärileikkaus Pyhässä Hengessä. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että ympärileikkaus, vanhaliiton ympärileikkaus, ei ole esikuva vesikasteesta, vaan Pyhän Hengen kasteesta, kun Pyhä Henki tulee asumaan meihin ja kun Pyhä Henki alkaa tekemään työtä ja kun Pyhä Henki vaikuttaa tahtomista tekemistä ja kuolettaa pois meistä synnin himoja haluja ja sitten vaikuttaa sitä, että me opimme elämään Jumalan tahdon mukaista elämää. Ja sitten Pyhä Henki ei koskaan kirkasta itseänsä, vaan Pyhä Henki kirkastaa aina Kristusta. Siellä, missä palvotaan Pyhää Henkeä, niin siellä ei ole Jumalan Pyhä Henki eikä vaikuta, koska Jumalan Pyhä Henki ei vaikuta itseään palvomaan, vaan kirkastaa Kristusta, palvomaan Jumalaa. Ja sitten, koska oikea ympärileikkaus on sydämen ympärileikkaus Pyhässä Hengessä, niin sitten me mennään takaisin tähän Kolossalaisen 2:12. Ollen haudattuna hänen kanssaan kasteessa. Otetaan tästä. Nyt kun me olemme lihan pois riisumisella, Kristuksen ympärileikkauksella leikatut, niin sitten tämä teksti jatkuu tässä jakeessa 12. Siinä Kristuksen ympärileikkauksessa hengessä me olemme haudattuna hänen kanssaan kasteessa. Pyhässä Hengessä. Jossa te myös hänen kanssaan olette herätetyt uskon kautta. Eli me ollaan herätetyt kuolleista, kuolemasta, synnin himoista, haluista. Niin meidät on herätetty, koska Pyhä Henki tekee meidät eläväksi. Mikään tämän maailman aine ei voi tehdä sua eläväksi eikä uudessa synnyttää sinua. Sen tekee Jumalan sana ja Jumalan Pyhä Henki. Ja sen takia tämä kasteen hauta opetus, mikä tässä on, niin tämä puhuu siitä, että Pyhässä Hengessä meidät haudataan sinne lihan kuolemaan todellisesti oikeasti. Ja vesikaste on sen esikuva. Silloin kun ihminen upotetaan veteen ja se kastetaan vedessä, niin se on esikuva siitä, mitä Jumalan Pyhä Henki tekee. Mä näytän sen konkreettisesti. Eli kun ihminen sitten kastetaan Herran Jeesuksen nimessä sinne veteen, niin hänet painetaan sinne veden alle lihan kuolemaan. Ja Pyhä Henki tekee sitä. Mikään muu ei voi tehdä sitä, kun Jumalan Henki vaikuttaa tahtomisen tekemisen. Hän kuolettaa meidän lihamme. Vesi ei saa sua. Vedellä ei ole sellaista voimaa, ei luonnollisella vedellä. Ei vaikka hoettaisi sisäänpojan Pyhän nimessä kuinka monta kertaa, niin se vesi itsessään ei anna sulle voimaa vastustaa syntiä, kuolla pois synnistä ja elää Jumalalle. Vaan sen tekee Jumalan Pyhä Henki. Ja sitten kun se upotetaan sinne veteen, niin se on esikuva siitä lihan kuolemasta, jonka Jumala tekee. Ja huomaa, sä oot koko ajan turvallisesti siellä kastajan käsissä ja sit sut nostetaan ylös. Niin samalla tavalla sä oot koko ajan turvallisesti Jumalan käsissä. Ja hän opettaa ja auttaa sua kuolemaan lihalle. Ja hän kannattaa sua siellä uudessa elämässä, Pyhässä Hengessä, niin kuin kastaja nostaa ylös. Ja tällä tavalla sitten me olemme todella herätetyt uskon kautta Pyhässä Hengessä. Ja vesikaste kuvaa tätä. Ja Raamatussa on muutamia muita kohtia, jotka sekoitetaan, niin kuin tämä vesikaste sekoitetaan henkikasteeseen. Mutta totisesti sä et voi olla haudattuna Kristuksen ympärileikkauksella missään muussa ympärileikkauksessa kuin Pyhässä Hengessä, niin kuin me nähtiin. Näin se Raamattu sanoo. Jonka Jumala vaikuttaa, joka herätti hänet kuolleista Jeesuksen. Ja teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja lihanne ympärileikkaamattomuuteen, teidät hän teki eläviksi yhdessä hänen kanssaan, antaa meille anteeksi kaikki rikokset, eli kaikki meidän syntimme. Jeesus on antanut kaikki meidän syntimme anteeksi. Ja antaa kaikki meidän syntimme anteeksi yhdellä ehdolla. Jos me tunnustamme syntimme ja haluamme hylätä meidän syntimme, niin hän on uskollinen ja hän antaa meille syntimme anteeksi. Anteeksi antamusta ei ole ilman syntien tunnustamista. Sitä, että mä oon rikkonut sua vastaan ja mä haluan tehdä parannusta. Anteeksi antamus ei ole automaatti. Ja sen takia, kun me julistamme toinen toisillemme syntien anteeksi antamusta, niin on hyvä varmistaa sitä, että jos sisar tai veli on tehnyt syntiä, niin haluuko hän tehdä parannusta? Koska Raamattu sanoi, että ei saa olla liian kerkeä laittamaan kättä toisen pään päälle.
ja sitten mennä sanomaan, että sä oot saanut kaikki synnit anteeksi. Ja kaveri sitten on kauhean katkera vaimoa kohtaan esimerkiksi. Ja Jumalan sana sanoo, että mies, joka on katkera vaimoa kohtaan, niin Jumala ei edes kuule sen miehen rukouksia. Sillä ei ole tietyllä tavalla yhteyttä ollenkaan Jumalan kanssa, eikä hänen synteensä ole annettu anteeksi. Ja sitten me mennään sanoa, että sä oot saanut kaikki anteeksi. Ja sillä tavalla me voidaan osallistua sitten hänen synteihinsä. No, toki Jumala tietenkin näkee sen, jos me ymmärretään, meillä on tiettyä vilpittömyyttä, mutta jos me haluamme uskossa kasvaa, niin kumminkin meidän tulee sitten ymmärtää se, että jos tämmöinen tilanne olisi, että velillä olisi vaimoisa kohtaan katkeruutta, hänellä synnissä, niin kun sä meet vapauttaa, annat kaikki synnit anteeksi, niin sä ikään kuin sä tavallaan pönkität sitä, että sulla on kaikki hyvin. Ja pimität sitä, että hänen täytyisi tehdä parannusta. Eli on kysymys oikeasti sitten kumminkin vakavasta asiasta. Mutta sitten mennään eteenpäin. 14 jae. Ja pyyhki pois. Täällä on nämä alkutekstin sanat, ja ne tulee sitten myöhemmin esille. Ehkä tuossa toisessa tunnissa tarkemmin. Pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksineen, joka oli meitä vastaan ja oli meidän vastustamme. Sen hän otti meidän tieltämme pois ja naulitsi ristiin. Ja nyt monet sanovat sitä, että Jumalan laki oli se vastustaja, joka naulittiin ristille. Mutta niin kuin me nähtiin Pietarin kirjassa, Pietari sanoi, että Jeesus kantoi omassa ruumissansa ristin puuhun meidän syntimme. Niin ei tämä opetus tässä yhtäkkiä muutu ja tee sitten Jumalan laista syyllisen, joka pitää tuomita. Ei Jumalan lakia pysty tuomitsemaan eikä saa tuomita. Se tuomitsee meidät. Elikkä meidän syntimme. Tämä kerygrafon sana on sellainen sana, sillä on monta merkitystä. Se tarkoittaa velkakirjaa, jonka se velallinen on omalla kädellään kirjoittanut. Ja sitten siihen on muutamia muita merkityksiä, mutta mennään siihen niin kuin myöhemmin, syvällisemmin. Mutta se kirjoitussäädöksinen, se velkakirja, joka oli meitä vastaan, niin se oli meidän syntimme, niin kuin Pietari sanoo. Ja sitten on tämmöinen George Lamson English Pesitta Translation, joka on tämmöinen niin kuin aramean kielestä englantiin kääntämä. Niin alkutekstissähän ei ole mitään syntisanaa, mutta tämä on täsmälleen oikea ymmärrys tästä jakeesta. Hän on kumonnut, pyyhkinyt pois, kirjoitetun niin kuin tämän velkakirjan, joka on niin kuin meidän syntimme. Alkutekstissä ei ole sitä syntisanaa, mutta sitä se tarkoittaa, koska me nähtiin Pietarissa, että Jeesus kantoi omassa ruumissansa meidän syntimme ristiin puuhun. Ja silloin se myös tarkoittaa tässä sitä samaa. Ja me katsotaan toisella tunnilla vielä tarkemmin tämä. Me katsotaan vähän roomalaisten käytännöistä. Ja nähdään se tosi tarkasti, että minkä takia Raamatussa Paavali mainitsi tällaisen sanan, jolla ei ole mitään tekemistä eikä yhteyttä Raamatun sanaa. Se on tietyllä tavalla vieras sana Raamatussa, mutta se on pakanoita varten ja sillä toisella tunnilla käydään tarkemmin toi sana läpi, että miksi se on. Ja me ymmärretään se syvällisemmin, tämä koko jakeen niin kuin sanoma. Mutta nyt käydään tämä tällä tavalla läpi ja sitten käydään tarkemmin toi kolossalaiskirje läpi sitten toisella tunnilla. Elikkä hän naulitsi meidän syntimme ristiin. Ja tosissaan lyhkäisesti tuun vähän sen esille, että jos se olisi Jumalan laki, niin missä synti silloin olisi? Ja ei pyhää, hyvää, vanhurskasta Jumalan lakia tarvitse naulita eikä voi. Oikeasti se on, kun Jumalan sana me ymmärretään, niin se on kauhea opetus ja oppi. Ja moni on vilpitön, enkä sillä tavalla tuomitse ketään, mutta se on kauhea opetus oikeasti. Koska Jumalan laki edustaa itse Jumalaa. Kaikki mitä Jumalan laki opettaa, niin se opettaa hänen armostaan ja rakkaudestaan, millä hän on. Ja meidän tulisi sitten pyrkiä elämään sillä tavalla. Ja sitten tässä sanotaan, että
Hän riisoi aseet hallituksilta valloilta ja asetti heidät julkisen häpeän alaisiksi. Hän sai heistä hänen kauttaan voiton riemun. Ja me käydään noitakin sitten läpi tarkemmin noita arkeeksosia sanoja toisella tunnilla. Ja sitten 2 Korintolain 2.14, mutta kiitos olkoon Jumalan, joka aina kuljettaa meitä voittosaatossa Kristuksessa ja meidän kauttamme joka paikassa tuo ilmi hänen tuntemissa tuoksun. Tämä on mielenkiintoinen sana tässä, tämä triampeo, kreikkalainen sana. Se on semmoinen niin kuin triumfi, voitto, saatto, kulku. Esimerkiksi sitä sanaa on käytetty ja se antaa sellaista ymmärrystä, että kun oli Rooman keisari, ja kun hän oli niin kuin voittaja, ja sitten ne, ketkä hän oli voittanut ja kenen keisari hän oli, kun hän tuli, niin kaikki sitten kulki tällaisessa niin kuin voittosaatossa, ja kun ne kulki sitten, niin ne huusi sille keisarille ja piti sitä sitten jumalana, mitä kaikkea ne teki, mutta ne osoitti alamaisuuttaan voittosaatossa kulkien. Kun he kulki siinä voittosaatossa, triumfissa, niin he osoitti oman alamaisuutensa sille voittajalle. Ja Jumalan sana on nyt tällaisen, tiedätkö, sanan valinnut tähän. Koska siihen aikaan tämä keisarin nämä asiat oli hyvin lähellä, ne ymmärsivät tämän syvällisesti. Eli samalla tavalla nyt kun me olemme Jeesuksessa, Kristuksessa, niin kiitos olkoon Jumalan, niin hän kuljettaa meitä. Ootas katoa, minne mä oikein hukkasin sen. Niin hän kuljettaa aina meitä voittosaatossa Kristuksessa. Eli hän kuljettaa meitä aina Kristuksessa tällaisessa voittosaatossa, että hän on todellinen voittaja, hän on voittanut synnin ja saatanan vallan. Hän on todellinen voittaja, voittojen voittaja, pelastaja ja Jumala. Ja häntä meidän tulee palvoa. Ja sitten kun me kuljemme voittosaatossa ja me iloitsemme, riemuitsemme päivittäin, mitä Jeesus on tehnyt, niin me osoitamme myös siinä, että meidän tulisi osoittaa omaa alamaisuuttamme ja kuuliaisuutta Herralle Jeesukselle. Mutta sitten tähän pitää pureutua vähän syvällisemmin. Tässä sanotaan näin, joka aina kuljettaa meitä voittosaatossa Kristuksessa. Ja mitä se tarkoittaa? Kristuksessa tarkoittaa sitä, että Kristuksessa kun olet, niin sä toimit ja elät uskossa ja toimit Jumalan tahdon mukaan. Eli sitä voittosaattoa, sitä, että hän kuljettaa meitä voittosaatossa, niin se ei ole ulkopuolella Kristuksen. Se oli ulkopuolella uskon ja rakkauden tekoin, jota Jumala vaikuttaa. Koska joskus saattaa näyttää siltä, ja me itse koemme, että tämä ei ole mitään voittosaattoa, että tämä on syntiä, synnin perää. Sitä varten se on syntiä, synnin perää, kun me teemme syntiä ja me olemme antautuneet himoillemme ja haluamme tehdä tiettyjä asioita, palvella meidän lihamme pyyntöjä. Mutta sitten kun me saamme uskossa kasvaa ja me toimimme Kristuksessa, Kristuksen tahdon mukaisesti, niin silloin aina meitä kuljetetaan voittosaatossa. Ja se tarkoittaa tietenkin sitä, että vaikka sä oot tehnyt syntiä ja oot sillä tavalla, elät jossakin synnissä, mutta jos sä oot Jumalan pelastama ja Jumala tietenkin odottaa, että sä tuut tekemään parannusta, niin sä oot tietenkin koko ajan pelastettu. Mutta sä et ole siinä kohdassa kuuliaisessa, alamaisessa suhteessa. Ja sillä tavalla sä et voi olla voittosaatossa, että se Kristuksen voitto sillä hetkellä hyödyttää sinulta sillä tavalla, että kun sä elät Jumalan tahdon mukaisesti, niin se suojaa sua synniltä. Me ollaan aina Jeesuksen voitosta osallisia, vaikka me langetaan tekemään syntiä. Mutta tämä voittosaatto täytyy ymmärtää niin kuin sillä tavalla, vähän mitä toin esille, että Jumala haluaa, että me oltaisiin hänessä voittosaatossa, että me Jumalan tahtoa tekisimme. Ja sitten Hebrean 8.12. Sillä minä annan anteeksi heidän vääryytensä, enkä enää muista heidän synteensä. Tämä on Hebrean 8.12. Eli Jumala antaa anteeksi synnit ja vääryydet. Silloin kun ihminen tunnustaa syntinsä ja haluaa tehdä parannusta, niin silloin ihminen saa Jumalalta synnit anteeksi. Ja sitten tulee tosi tärkeä asia, mikä tässä on. Kun Jumala antaa anteeksi meille meidän syntimme, niin hän ei enää muista meidän syntejämme. Niitä ei ole enää, ne ei enää astu hänen ajatuksensa. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että sulla itsellä ei ole oikeutta pöyhiä niitä syntejä, mitä Jeesus on antanut sulle anteeksi. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että
kenelläkään sisaran veljellä ei ole oikeutta mennä pöyhimään toisen sisaren veljen anteeksi annettuja syntejä, koska niitä ei ole enää olemassa Jumalalle. Me ei voida muistuttaa enää niistä. Tämä on semmoinen aika vaikea asia, jossa me varmasti jokainen joudutaan tekemään parannusta, mutta tämä on aika puhutteleva Raamatun kohta, kun sä lähdet oikeasti tutkimaan sitä, että kun täydellinen Jumala on antanut anteeksi Jeesuksen veren kautta, ja hän ei itse muista niitä enää olemassa, niin kenelläkään ei ole silloin oikeutta mennä muistuttamaan sellaista synneistä, jotka on oikeasti annettu anteeksi, vaikka ne olisi kuinka hirvittäviä. Vaikka olisi 50 vuotta joku elänyt homoudessa tai pedofiiliassa, mutta jos hän on tehnyt totisen parannuksen, niin hän on saanut Jumalalta anteeksi, ja meillä ei ole lupa muistella enää niitä. Niitä ei ole enää olemassa Jumalalta. Ja sitten Matteus 5. Mulla ei välttämättä ole enää tästä pitkään, mutta Matteus 5. Tämäkin on semmoinen niin kuin Raamatun jae, jota harvoin opetetaan, josta harvoin puhutaan sillä tavalla, mitä se sanoo. Koska se laittomuus ja synti ja semmoinen välinpitämättömyys ja se, että uskovatkin haluaa tehdä mitä haluaa, ja sitten ne käy aina pyytämässä anteeksi, mutta ei halua sydämeltään muuttua, niin se asenne ei haluakaan nähdä sitä eikä ymmärtää, mitä tässä sanotaan. Matteus 5. Älkää luulko, että minä olen tullut lakia tai profeettoja kumoamaan. En minä ole tullut kumoamaan, vaan täyttämään. Jeesus ei kumonnut lakia. Hän täytti sen lain. Me usein ajatellaan sitä, että laki on niin kuin kumottu, eikä se ole enää voimassa. Mutta nyt kun me tutkitaan Jumalan sanaa, me nähdään se, että uudessa liitossa on voimassa edelleen Kristuksen laki. Ja Jeesus ei ole kumonnut lakia, vaan hän täytti sen. Ja lainmuutoksen kautta tapahtui semmoinen asia, että laki on edelleen voimassa, mutta laki muuttui. Otetaan muutama semmoinen esimerkki. Eläinuhrit poistettiin. Kaikki syntiuhrit ja kaikki muut eläinuhrit, polttouhrit sun muut, ne kaikki on poistettu. Ne ei ole enää voimassa, mutta uudessa liitossa on jatkuvasti syntiuhri voimassa Jeesuksen veren kautta, lainmuutoksen kautta. Ja ne vanhan liiton eläinuhrit, niin ne oli esikuvia Jeesuksesta. Kun Jeesus tuli, niin ne täyttyi Jeesuksessa. Ja sitten Raamattu opettaa vanhassa liitossa juomaripojasta. Jos juomaripoika juo eikä tee sitten parannusta, niin piti käydä hänelle, että piti kuoleman tuomio toteuttaa. Sitten oli näitä huorin tekijöitä. Ja sitten oli näitä, jotka sekaantui omaa sukupuoleen tai sitten aviorikosta ja tällaista. Niin siellä oli kuoleman tuomiota. Ja Jumalan laki on tässä sillä tavalla muuttunut, että edelleen aviorikos on aviorikos. Ja esiavioinen seksi on edelleen syntiä. Homous, lesbos, ne on kaikki edelleen syntiä. Mutta ketään ei voi niistä kivittää. Seurakunta ei saa kivittää. Laki on tällä tavalla muuttunut. Ja tätä voisi toistaa. No otetaan, se tulee kohta esille. Raamattu sanoo, että pappeuden muuttuessa tapahtuu lain muutos. Elikkä uudessa liitossa ei ole voimassa vanhan liiton pappeudet ja vanhan liiton pappeuteen soveltuvat käskyt. Mutta uudessa liitossa on voimassa pappeus. Muuttu pappeus. Tuli kuninkaallinen pappeus, papisto, jossa jokainen uskova sisar ja veli kuuluu kuninkaalliseen papistoon. Ja tässä merkityksessä naispappeus on raamatullista, mutta ei siinä merkityksessä, mitä Luterin kirkko opettaa tai vapaat suunnat, että nainen voi toimia vanhimpana johtajana seurakunnassa. Koska kaikki ihmiset, kaikki uskovat sisaret, veljet, tytöt, pojat, jotka on tullut uskoon Jumalan armosta, on kaikki kuuluu kuninkaalliseen pappeuteen. Ja mä itse koen voimakkaasti ja uskon, tutkikaa, koetelkaa, niin kaikki pitää koetella, että Jumala varmasti haluaisi, että me puhuttaisiin ja tuotaisiin esille kuninkaallista pappeutta. Ja me ei tuettaisi minkäännäköistä muuta pappeutta. Me ei tuettaisi mitään sellaista pappeutta, joka on ihmisten perinteessä ja teologiassa syntynyt, joka on vääristänyt Jumalan sanaa. Jumala ei halua, että me sellaista pappeutta tuetaan millään tavalla. Tai pidetään sitä Raamatussa pappeutta, kun se ei ole sitä.
kaikki sisaret ja veljet Kristuksessa kuuluu kuninkaaseen papista. Me ollaan kaikki suuren kuninkaan tyttäriä poikia. Ja sitten Jeesus sanoo näin, että totisesti minä sanon teille, kunnes taivas ja maa katoavat, ei laista katoa pieninkään kirjain, ei ainoakaan piirto ennen kuin kaikki on tapahtunut. Laki ei häviä minnekään, se vaan muuttuu, se muuttaa muotoa. Mutta sitten täytyy sanoa semmoinen asia, että kun Raamatussa sanotaan näin vanhan liiton aikana, että jos on joku kuukautistilassa oleva nainen, hän istuu jossakin, niin se paikka on saastainen. En nyt muista, oliko se iltaan asti vai kuinka pitkään, mutta kumminkin siihen ei saanut kukaan istua. Niin sellaista käskyä ei ole olemassa uudessa liitossa. Että on tiettyjä käskyjä, jotka on kokonaan niin kuin pois. Mutta se, mitä Raamattu opettaa Jumalan laista ja käskyistä, niin opettaa, sä löydät kaiken sen opetuksen uudesta liitosta. Kun sä tutkit, näet, sä näet kaikki, että mihinkä meidät on kutsuttu. Ja se lakikäsite, niin sekin on vääristetty sillä tavalla, että Toora-sana, niin sen merkitys oikeasti on opetus ja neuvo. Ja sen vähäisin merkitys on laki, tämmöinen lakitieteellinen termi. Eli se on opetus ja neuvo. Jumala haluaa neuvoa, opettaa, ohjata meitä rakkaudella oikeaan suuntaan. Se ei ole kylmä, kova lainkirja, joka tuomitsee ja katsoo vaan lakipykäliä, vaan siellä on takana isän sydämen rakkaus, Jumalan rakkaus pientä lastansa kohtaan, joka haluaa opettaa, neuvoa, ohjata oikeaan suuntaan. Se on todellisen Jumalan lain tarkoitus. Ja totta kai laki näyttää myös synnin ja tuo synnin tunnon. Ja sitten kattokaa. Sen tähden, joka purkaa yhdenkään näistä pienimmistä käskyistä ja sillä tavalla opettaa ihmisiä, se pitää pienimmäksi taivasten valtakunnassa kutsuttaman. Mutta joka niitä noudattaa ja niin opettaa, se pitää kutsuttaman suureksi taivasten valtakunnassa. Tämä on aika mielenkiintoinen opetus. Jos me mentäisiin tästä eteenpäin, niin nämä käskyt, mitä tässä puhutaan, niin siinä on voimakas viite 10 käskyn käskyihin. Siellä otetaan esille käskyjä, jotka on suoraan yhteydessä 10 käskyyn. Ja tietenkin me ymmärretään se, että Jumalan laki 10 käsky on sellaisenaan voimassa uudessa liitossa. Siinä ei ole yhtään kuolemantuomiota kenellekään. 4 ekaa käskyä on Jumalan ja ihmisen välinen suhde. Ja sitten ne 6 jäljelle jäänyttä käskyä, ne puhuu sinun suhteessa sun lähimmäiseen. Ja siellä ei ole mitään kuolemantuomioita. Sen takia ne on aina voimassa. Itse asiassa, kun sä tutkit Jumalan sanaa, niin sä näet, että 10 käskyä ja sen mukaan eletty ennen lain antamista. Eihän ne olisi voinut elää ilman sitä perustaa. Kukaan Jumalan kanssa missään pelastushistoriassa ei voi elää ilman 10 käskyn perustaa. Se on mahdotonta. Se on aina voimassa. Ja sitten tässä sanotaan näin, että joka purkaa yhdenkään näistä pienimmistä käskyistä, eli sellaista käskyistä, mitkä on Jumalan sanassa voimassa. Nyt me eletään uuden liiton aikaa. Ja joku sanoo näin, että tämä tarkoittaa vanhan liiton aikaa vaan, eikä uuden liiton aikaa, niin mä sanon, että tämä tarkoittaa myös uuden liiton aikaa. Koska Jeesus oli se, joka tuli ja teki uuden liiton. Ja kun sä näet, niin Jeesus opetti jo joissakin asioissa hyvin eri tavalla kuin mitä vanhassa testamentissa oli, mutta hän ei rikkonut eikä tehnyt syntiä, vaan hän on itse se, joka antoi lain. Hän on Jumala. Ja hänen kautta tuli lain muutos. Ja tämä jae 19, Matteus 5:19, niin tämä tarkoittaa myös uuden liiton aikaa, joka purkaa yhdenkään niistä pienimmistä käskyistä, mitä Raamattu opettaa myös uuden liiton ajassa. Ja sillä tavalla opettaa ihmisiä, se pitää pienimmäksi taivasten valtakunnassa kutsuttamaan. Eli semmoinen ihminen pelastuu ikään kuin tulen läpi Jumalan armosta. Mutta sanotaan näin, että häntä kutsutaan pienimmäksi taivasten valtakunnassa. Ja sitä mä en uskalla sanoa, mitä se tarkoittaa. Mutta kun tässä on tämmöinen kumminkin niin kuin opetus ja toista sanotaan suureksi, niin se ei tietenkään tarkoita sellaista tämän maailman suuruutta, vaan mä itse näen sen sillä tavalla, että kun sä oot ollut uskollinen kuulijana Jumalan palvelussa, sä saat palkan sitten siellä. Jokainen saa sen palkan sen mukaan. Mutta mä itse ajattelen sitä, että tässä, jota kutsutaan pienimmäksi taivasten valtakunnassa sen takia, kun hän on
rikkonut, kumonut Jumalan asettamat käskyt ja opetukset, niin mä jotenkin näen, että siinä on kumminkin joku pieni negatiivisuus mukana. Ja mä itse ajattelen, että kuka on uskova, joka on rehellinen, jos oikeasti ymmärtää, mitä tässä puhutaan, niin ei haluaisi olla se, jota kutsutaan pienimmäksi. Ei haluaisi olla se, joka iankaikkisesti saisi kantaa jollakin tavalla sellaista, mä en nyt sano leimaa enkä mitään, mutta kumminkin iankaikkisuudessa, että se kestää iankaikkisuuden, että sä oot rikkonut Jumalan lakia. Eli on kysymys vaikeista asioista. Tai on kysymys todella niin kuin tärkeistä asioista, sanoin vaikeista asioista, tarkoitan, että on kysymys todella tärkeistä asioista, että nämä ei ole mitään niin kuin vähäpätösiä. Jumala, meistä ei tule täydellisiä, kukaan ei voi täydellisesti, tiedätkö, niin kuin toimia Jumalan sanan opetusten mukaan, mutta me voimme kumminkin uskoa, vaikka me emme pysty kaikkea elämään niin kuin Raamattu opettaa, me voimme kumminkin uskoa sen, mitä Raamattu opettaa, ja olla kumoamatta niitä käskyjä, mitä Raamatussa on. Ja sanoa, että se on totta, näin Raamattu opettaa. Ja sitten tässä tulee Hebrean 17. Jos täydellisyys on saavutettu leiviläisen pappeuden kautta, kansa oli siihen laissa sidottu, miksi oli tarpeen, että nousi toinen pappi Melkisedekin järjestyksen mukaan, eikä tullut nimitetyksi Aaronin järjestyksen mukaan, sillä pappeuden muuttossa tapahtuu välttämättä myös lain muutos. Tämän takia Jeesus sanoi, että hän ei tullut kumoamaan lakia. Hän muutti lain. Kun hän on itse lain antaja. Hän voi tehdä sen muutoksen. Hän on Jumala. Ja nyt tänä päivänä kuulen jopa sellaista opetusta, että laki on kumottu. Ei ole edes 10 käskyäkään enää olemassa. Ei ole mitään, kun laki on kumottu. Miten kukaan voi sitten uskoa enää Jeesukseen, jos on kaikki kumottu, eikä ole mikään voimassa? Eihän Jumala pelastanut meidän laittomuutta ja syntiä tekemään. Pappeuden muuttossa tapahtuu välttämättä myös lain muutos. Ja se on tapahtunut noin 2000 vuotta sitten, kun Jeesus kuoli ristillä. Ja sitten me katsotaan lyhkäisesti muutama jaa ja pidetään tauko. Ja nyt katsotaan vähän sitä, ettei meillä lain alle. Vanhan liiton ikeen alle, hebrealainen 10. Kun hän ensin sanoi uhreja, anteja, polttouhreja ja syntiuhreja sinä et tahtonut, etkä niihin mielistynyt, vaikka niitä lain mukaan uhrataakin. Se ei ollut Jumalan alkuperäinen oikea tahto, että näitä uhreja, anteja, polttouhreja, syntiuhreja, että niitä suoritettaisiin, tehtäisiin. Eikä Jumala ole niihin mielistynyt, vaikka ne kyllä lain mukaan piti tehdä näin. Mutta sitten sanotaan, katso, minä tulen tekemään sinun tahtosi, eli nyt puhutaan Jeesuksesta. Jeesus on se, joka tulee tekemään isänsä tahdon. Ja hän poistaa ensimmäisen. Tarkoittaa sitä, että hän poistaa vanhan liiton järjestyksen. Hän muuttaa lain niin, että tulee uusi liitto. Ja me elämme ja uskomme nytten Kristuksen lain mukaan Jumalaa uudessa liitossa. Eli tämä, kun hän poistaa ensimmäinen, niin ei tarkoita, että hän kumosi lain. Hän kumosi vanhan liiton järjestyksen. Ja sitten hän pystytti toisen, eli uuden liiton, jonka hän lupasi profeetta Jeremian kautta, että tulee päivät, jolloin hän tulee tekemään uuden liiton, jossa hän laittaa lakinsa sydämeen, ihmisen sydämeen. Ja sitten tämän tahdon perusteella me olemme pyhitetyt Jeesuksen Kristuksen ruumiinuhrilla kerta kaikkiaan. Eli meidät on pelastettu, me ollaan saanut synnit anteeksi. Mutta jotenkin, mä en tiedä, mutta minusta tuntuu sitä, että me liian vähän opetamme sitä, että Jeesuksen veri tuo totisesti syntien anteeksiantamuksen. Jeesuksen veri pelastaa meidät, sitä me opetetaan. Mutta liian vähän me opetetaan sitä, että Jeesuksen veri johtaa myös pyhitykseen. Niin, että me opimme elämään Jumalan tahdon mukaan. Ja sitten kun me elämme pyhityksessä, tarkoittaa sitä, että me olemme kuolleessa tilassa nähden syntiä, ja me kuolemme pois synnistä. Meistä ei tule täydellisiä, ei, mutta me saamme kasvaa sitä kohti, niin kuin Paavali opetti. Ja sitten tässä sanotaan Hebrealan 8.13. Mulla on tuossa King James-käännös. Mä luen ekaksi tämän suomenkielisen, sitten mä sanon, miten King James kääntää. Ja se, miten King James kääntää, niin se on mahdollista kääntää niin, ja se on mun mielestä oikein käännetty.
Hebrealainen 8.13. Sanoissa on uuden, hän on julistanut ensimmäisen liiton vanhentuneeksi, mutta se mikä vanhenee ja käy iälliseksi on lähellä häviämistään. Mutta nytten King James sanoo, ja se on alkutekstin mukaan mahdollista kääntää, se on valmis katoamaan, menemään pois. Silloin kun Jeesus sanoi uuden ja kun hänen veressään tuli uusi liitto, niin silloin vanha liitto kumoutui. Laki ei kumoutunut, se muuttui, mutta vanha liitto kumoutui ja tuli uuden liiton uskon järjestys tilalle. Eli se ei ollut lähellä häviämistään silloin Jeesuksen veressä, kun tuli uusi liitto, vaan se kumoutui kokonaan. Ja sitten Roomalainen 3. Onko Jumala yksistään juutalaisten Jumala, eikö pakanainkin on pakanain? Koskapa Jumala on yksi, joka vanhurskautta ympärileikatut uskosta ja ympärileikkaamattomat uskon kautta. Teemmekö siis lain mitättömäksi uskon kautta? Pois se, vaan me vahvistamme lain. Raamattu sanoo jossakin kohtaa monesti, että me emme ole lain alla enää. Kristuksen kautta meidät on iestetty häneen ja me emme ole enää lain alla. Ja se tarkoittaa sitä, että me emme enää ole vanhan liiton järjestyksen alaisuudessa, vaan me olemme uuden liiton Kristuksen laissa. Ja nytten kun Raamattu sanoo, että me vahvistamme lain, niin tämä ei tarkoita sitä, että vahvistettaisiin taas vanha liitto uudestaan, vaan se tarkoittaa sitä, että se Kristuksen laki, se lain muutos, se muuttunut laki, jonka Kristus muutti, niin me vahvistamme lain, koska kaikissa Jumalan liitoissa on lakinsa. Vanhassa liitossa oli vanhan liiton laki ja uudessa liitossa on Jumalan laki. Ja näin kun me olemme uskossa, niin me emme tietenkään tee mitättömäksi Jumalan lakia, vaan me vahvistamme lain, Kristuksen lain, 1 Korintoon 9.21. Olen Kristuksen laissa. Ilman lakia oleville ikään olisin ilman lakia, vaikka en ole ilman Jumalan lakia. Hän puhuu voittaakseni, jotka ovat ilman lakia. Eli hän puhuu Jumalan laista, apostoli Paavali. Hän elää Jumalan lain opetuksen mukaan uudessa liitossa, joka uudessa liitossa on Kristuksen laki, koska Kristus muutti lain, niin se on Kristuksen laki ja se on uuden liiton opetus. Kaikki, mitä uudessa liitossa on opetuksena meille, voimassa opetuksena, jonka mukaan tulee elää, niin se on kokonaisuudessaan Kristuksen laki. Eli me emme ole ilman Jumalan lakia. Jos me emme ymmärrä tätä lain muutosta, jos me ymmärrä näitä erotuksia, niin Jumalan sanasta voi tulla hyvin ristiriitainen meille, koska moni ihminen ihmettelee tätä, että lakihan on kumottu, että miten se voi olla vielä vahvistettu. No sitten, sitten me vahvistetaan se uskon kautta, kun me elämme Kristuksen laissa, lain muutoksessa, uudessa liitossa, niin totta kai silloin me vahvistamme Jumalan lain, Kristuksen lain. Aamen. Ja sitten Roomalainen 13, joka toistansa rakastaa, se on lain täyttänyt. Rakkaus on lain täyttämys. Ja nyt pitää sanoa semmoinen, että ymmärretään tämä, mitä tämä hengellisesti tarkoittaa. Sinä ja minä, me emme voi täyttää lakia. Jeesus täytti lain. Et sä pysty, enkä mä pysty täyttämään lakia. Mutta se, mitä tämä tarkoittaa hengellisesti, mun mielestä tutkijakoetta tarkoittaa sitä, että kun sä rakastat totuudessa Jumalaa ja lähimmäistäsi, niin sä elät sen täytetyn lain mukaan, minkä Jeesus on täyttänyt. Sä elät sen opetuksen mukaan. Ja se on Jumalan tahto, että me eletään sen opetuksen mukaan, mitä Jumalan sana meille opettaa. Eli me emme voi täyttää mitään, mutta se tällä tavalla täyttyy, kun me elämme sen mukaan. Eli Kristus on täyttänyt lain, ja kun me elämme sen mukaan, mitä Raamattu opettaa rakkaudessa totuudessa, niin me toimimme sen mukaan, että Kristus on lain täyttänyt meidän edestämme, ja me elämme sen täytetyn lain mukaan. Ja Jeesus sen täyttää, me emme täyttä, me vain elämme sen mukaan. Ja sitten viimeinen Raamatun kohta, otetaan sitten pieni tauko. Efesolaisen 4.15, vaan että me totuutta noudattaa rakkaudessa kaikin tavoin kasvamisen hänen, joka on pääkristus. Eli nyt kun puhutaan paljon Jumalan rakkaudesta, niin mä itse koen, että me ei saataisi koskaan irrottaa totuutta siitä rakkaudessa, koska Jumalan rakkautta ei ole olemassa ilman totuutta. Eikä Jumalan totuutta ole olemassa ilman rakkautta. Ne on käsi kädessä, ne toimii aina yhdessä. Erottamattomat. Todella tärkeä asia.
Sitten ihan lyhkäisesti sanon, niin lopetan, että me emme todellakaan ole enää vanhan lakiliiton alla. Ja meidän ei tule pyrkiä yrittää elämää niin kuin vanhan liiton käskyjen mukaan. Vaan meidän tulee elää, kun Jumala vaikuttaa tahtomista tekemistä, niin meidän tulee elää uuden liiton uskon järjestyksen mukaan. Siihen meidät on kutsuttu Kristuksen lain mukaan, mitä uusi liitto opettaa. Se on Kristuksen lakia. Se on Kristuksen opetusneuvo-ohjaus meille. Todella ihana asia ja hieno asia. Mä jätän tämän tähän näin. Otetaan toi vähän myöhemmin kohtoi toinen osa. Ennen kuin lopetan tästä, niin sanon ihan lyhkäisesti, että tässä toisessa raamattutunnissa Herra Jeesus naulitsi ristille syntimme, niin siinä käydään läpi perusteellisemmin Kolossalaiskirje 2, 13, 14, 15. Ja sitten käydään vähän läpi syvällisesti niitä, että mitä siellä todellisuudessa opetetaan, kuinka ihmeellinen ja hieno niin kuin opetus siihen kätkeytyy siihen Kolossalaiskirje 2:14. Se on valtavan hieno opetus. Se liittyy suoraan Jeesuksen ristiin ja kaikkeen. Siinä on todella, se on ihmeellinen opetus, mutta niin kuin Jumalan sana on, että se on todella ihmeellistä ja hienoa.